sinunapteekki.fistä, moikka! Ranys tänään testaa meidän ihan uuden uutukaista liposomi C-vitamiinia. Eli sieltä löytyy nyt sitten tämmöinen kertaannos. Tämän näköinen. Ja tämä on niin kuin näkyy, niin SOS Healthin tämmönen liposomimuotoinen C-vitamiini. Tämä pakkaus on kertaannos, päiväannos. Tässä on 1000 milligrammaa, jos en nyt ihan väärin muista. Ja tätä käytetään näin, eli tuossa on tommonen hieno kuva. Näkyykö se siinä? Näkyy. Joo. Ja tämä taitetaan näin. No niin, sieltä rupeaa tulemaan niin se imastaa ja painetaan. Jännittävä maku. Tämmönen niinku ikään kuin salmiakki pikkasen. Aha! Vähän salmiakkinen joo, että kyllä varmaan ihan suomalaiseen makuun sopiva. Ja tää liposomimuotoon sidottu C-vitamiini on siitä hyvä, että se kun on rasvaliukoseksi tehty, niin se menee paremmin sinne soluun ja se tehoo paremmin. Et etenkin nyt kun on tää flunssakausi, niin on hyvä, että se on tämmöinen liposomimuotoinen. Vesiliukoinen C-vitamiinihän tulee noin 70% ulos niin kuin ihan normaalin virtsan mukana. Tämä ei sitä tee, tämä sinne solukalvoihin jää kivasti. Elikkä tilaappa sinunapteekki.fistä uutta liposomi C-vitamiinia. Mä jään nimeskelen tätä. Jää, yes.